Mikäs kylä se tää on? Tää kylä on se klassinen suomalainen, enpä sanokaan mikä pitäjä, missä ihmiset on vaan eläintenhoitajia, mitkä roudaa lantaa aamustiltaan. Tää perustettiin joskus 1870-luvulla, kun joku tajus, että pelkästään vanha kappeli ei riitä pitämään paikkaa elossa. Ja sitten Rautatie Turusta Toijalaan toi aseman kylä 1880-luvulla. Ai asema. No se nyt on ollut luonnollisesti tyhjillään jo vuosikymmeniä. Asukkaitahan täällä on pari tuhatta. Väestön tiheys noin tusina asukkaita 4 kilometrillä. Eli sä voit huutaa salaisuudessa siellä joen rannalla ilman, että kukaan kuulee. Paitsi ehkä ne laumaslaiduntavat hevoset, mitkä täällä on ainoat todelliset paikalliset. Nykyään tää kylä tyrkyttää edullisia tontteja ja hevoselämää, mutta todellisuus sattaa sattuu. Työttömyys pyörii 8 pinnassa, kunnallisvero melkein 10%. Ja järviä ei ole ainuttakaan. Miettikää, Suomessa ei järviä ainuttakaan. Merenrannasta puhumaan.